käymään tätä rokotuksia epäröivien kohtaamista läpi ja mitä silloin voi sanoa ja mitä silloin voi tehdä. Mitä tämmöisen epävarmuuden taustalla on, niin taustalla on tietysti se, että tietoa on tarjolla hyvin erilaisista lähteistä ja meillä on tämä perinteinen media, sähköinen media, sosiaalinen media, ne on kaikki jo niin kuin sikin sokin keskenään siellä, että meillä on sellainen lähde, netti ja sosiaalisen median eri kanavat, keskustelupalstat, blogit, mutta yhtä lailla myös mediat, lehdet, TV:t, radiot, niin kaikki nämä on siellä netissä ja sitä tietoa on todella paljon sieltä löydettävissä ja hyvin erilaista tietoa ja eri lähteistä peräisin olevaa tietoa. Ja tyypillistähän on ihmisillä se, että tunteisiin vetoavat tarinat niin kuin kiinnostaa, ne myy, ne kerää klikkauksia ja tietoa etsivälle taas puolestaan ei sit aina ole sitä riittävää kykyä arvioida lähteen luotettavuutta. Ja täällä sosiaalisen median puolella erityisesti niin vertaisryhmiä löytyy helposti, samaistuminen on helppoa, sähköistä nopeaa, on helppo verkostoitua ja on siis ihan täys mahdollisuus elää semmoisessa omassa kuplassa, jota ne somen algoritmit vain vahvistavat, että kun kerran käy tietyn tyyppisillä sivuilla tai hakee jotain tietynlaista tietoa, niin ohjautuu sitten tai saa uusiin hakuihin samanlaisia viestejä sisältäviä ja välittäviä tahoja ja ohjautuu samankaltaisille sivuille uudestaan. Yhtä lailla perinteisen median puolellakin on sitten näitä erilaisia otsikointeja, jotka voi olla hyvin raflaavia ja erilaisten huhukierteiden katkaisussa, sillä alueen terveydenhoitajilla ja lääkärillä onkin oikeastaan tärkeä rooli ja siinä oikean tiedon tarjoamisessa. Että tässä nyt en tarkkaan enää muista vuotta, mutta tästä on nyt jo useampi vuosi aikaa, kun oli uutisointia tämmöisestä pneumokokkirokotteeseen liittyvästä tai epäilystä liittyvästä tapauksesta, joka aika raflaavasti uutisoitiin meidän keltaisessa lehdistössä tai iltapäivälehdistössä, mitä nimeä nyt haluaa käyttääkin. Nyt tämmöinen huhu olisi ollut helppo katkaista sillä, että alueella reippaasti olisi ruvettu viestimään, että pneumokokkirokotteesta ei, siinä ei ole eläviä taudinaiheuttajia, siitä ei voi saada sitä tautia, mitä sillä estetään. Mutta kun tämä uutinen tuli julki, niin se jatkoi ja jatkaa edelleenkin elämänsä netin keskustelupalstoilla ja tämä kohu-uutisointi aiheuttaa semmoista turhaa epävarmuutta. Ja kyllä tähän liittyen niin julkisen sanan tuomio, neuvoston langettava tuomio kyllä tuli, että tässä yleisöä houkuteltiin ostamaan lehti ihan tunteita kohottavalla väitteellä, jolle ei ollut niitä perusteita itse siellä jutussa ja kohuotsikolle ei ollut katetta. Periaatteessa journalistiikan perussääntöihin kuuluu tarkistaa taustat ja otsikon tulisi vastata sisältöä, mutta kyllä me tiedetään, että otsikoilla usein houkutellaan ostamaan se muu sisältö sieltä ja lukemaan asioita tai tekemään netissä niitä klikkauksia ja sitten välttämättä aina se itse artikkeli, mikä sieltä aukeaa, niin ei vastaa sitä itse otsikkoa lainkaan. Epävarmuuden taustalla voi myös olla tämän erilaisten mediapyöritysten ja nettimaailman tuoksinnassa, niin ylipäätänsä tämmöinen luottamuksen rapautuminen niin lääketieteeseen kuin lääketieteisen tiedon tuottajien ja niiden soveltajien. Ja tällaisen faktoilla vakuuttaminen oikeastaan ei pure. Ja tämmöinen luottamuksen puutos täyttyy helposti näillä tunnepitollisilla ja ideologisista tai kaupallisista tuotetuilla mielikuvilla. Ja rokotusten vastustajat viestii kyllä erittäin tehokkaasti ja hyödyntävät sosiaalisen median eri alustoja ja samat henkilöt jopa ovat aktiivisina eri foorumeilla. Ja toki löytyy vielä sitten tämmöisiä epävarmuuden hämmentäjiä, on salaliittoteoreetikoita, puhutaan Big Pharmasta, voi olla myös ihan elämänkatsomuksellisia tai uskontoon liittyviä asioita, jotka vaikuttavat tähän miten rokotteita ja rokotuksilla ehkä sitten vielä tauteja niin kuin mielletään ja miten, minkälaiseksi mielletään rokotusten niin kuin asema siinä omassa elämässä. Meillä on alueellisia eroja ja vahvoja vaikuttajia ja viestinnällisiä haasteita kyllä siellä paikallisella tasolla. Ja sitten mediassa on tämmöinen vastakkainasettelun epäsuhtaisuus kyllä havaittavissa. Media kun rakastaa niitä vastakkainasetteluja, niin siellä usein yritetään marssia vierekkäin vaikka asiantuntija ja asiantunteva maalikko. Tai sitten jos löytyy, niin laitetaan kaksi asiantuntijaa vastakkain ja siellä voi olla siis tieteellisen tietoon perustuvat, omat tietonsa perustuvat asiantuntijat versus muulla näytöllä, kuten vaikkapa omalla kokemuksella, omalla maailmankuvalla edustelmaa koulukunnalla tai omia teesejä perustelevat tämmöiset asiantuntijat, niin sanotut pseudoasiantuntijat ja heillä tietysti voi olla vaikka jopa omia kaupallisia intressejä mukana tuoda sitä omaa agendaa esille ja media kyllä tykkää näistä tilanteista, joissa saadaan kaksi asiantuntijaa tavallaan kuin vastakkain.
Useimmiten tässä vastakkainasettelussa on kuitenkin ihan semmoinen epäsuhta, eli puhutaan tämmöistä false balance-ilmiöstä, että se pieni ryhmä saa sanansa esille suhteettomassa mittakaavassa. Että jos rokotuksia ottavia olisi 999 ja yksi olisi vastustaja, niin tämä yksi vastustaja pantaisiin juttelemaan vastakkain asiantuntijan kanssa ja unohdetaan kokonaan se 999 ihmistä, jotka on samaa mieltä kuin se asiantuntija. Vielä muuta siellä taustalla, niin kyllä tämä yksilöllisyyttä ja yksilöllisiä kokemuksia korostuva aikakausi niin kuin näkyy tässä myös tässä rokotteiden vastustamisasiassa tai rokotteiden epäröintiasioissa. Yksilöllisyys ja vastuun kantaminen myös muista on niin kuin jäänyt vähän syrjemmälle, että on tämmöinen minä itse kulttuuri keskiössä, tämmöinen selfie-kulttuuri. Että silloin ei aina ajatellakaan sitä yhteistä hyvää tai ei muisteta, että sen oman lapsen tai itsensä rokottamisen lisäksi me suojaamme myös esimerkiksi haavoittuvammissa asemissa olevia henkilöitä. Ja sitten epäröinnin taustalla voi olla myös lähipiirin kokemuksia, että jos on ollut jotain erityistä raflaavaa kokemusta, niin nämähän vaikuttaa yhtä lailla kuin luetut tunteisiin perustuvat tarinat. No, netissä kyllä sitä tietoa on, erilaisia hämmentäviä väitteitä löytyy. Ja se luotettava tieto hukkuu ja peittyy sinne, että kyse on siitä, että mihin tahoihin halutaan uskoa tai uskotaan ja millä perusteella niitä päätöksiä tehdään. Ja kun kohdataan se rokotuksen epäröiminen, on erittäin tärkeää, että on itse perehtynyt ainakin vähintään nyt niihin tavanomaisimpiin huolenaiheisiin ja kysymyksiin, jotta osaa sitten tarvittaisiin vastata niihin. Että silloin kun kohtaa epäröivän, niin kannattaa selvittää, mikä siellä on juuri se asia, mikä mietityttää. Ja ei niin kuin ainakaan sivuttaisi niitä huolenaiheita, että kuuntelee ja pyrkii vastaamaan. Ja pitää tietysti muistaa, että on olemassa se tiedon epäsuhta, että sitten terveydenhuollon ammattilaisen tehtävänä on selventää hankalasti ymmärrettäviä asioita. Oikaistaan niitä mahdollisia väärinkäsityksiä ja myös sillä tavalla niin kuin kohteliaasti, ettei toinen nolostu. Terveydenhuollon ammattilaisen ei koskaan pidä jakaa sitä musta tuntuu tietoa, että tarjotaan sitä näyttöön perustuvaa faktaa sinne joukkoon. Sitten kun sille maallikolle yhtä lailla, kun me periaatteessa vähän niin kuin ammattilaisille aina se riskien arviointi on hankalaa, niin maallikko voi nyt auttaa vaikka sitten vertaamaan mahdollisia riskejä toisiin tai ottamallaan jotain elämän esimerkkejä sitten ja suhteuttaa asioita eri tavalla toisiinsa. No, faktat ja fiktiot voi olla sitten sekaisin vastaanotolle tulevalta tai jotakin asiasta tietoa hakevalta. Käyn tässä vähän tyypillisimpiä asioita läpi. Rokotteita kyllä tutkitaan tarkkaan ja pitkään. Että semmoinen väite, että rokotteita ei olisi tutkittu, niin ei kyllä pidä paikkaansa. Että ennen markkinoille pääsyä taustalla on rokotetuotannossa jo useimmiten tämmöinen jopa 10-20 vuoden kehitys- ja tutkimustyö. Itse se tuotanto ja tutkiminen ja tutkimusvaihe myös niin on tarkkaan valvottua yhtä lailla kuin rokotteen tuotanto on tarkkaan valvontoa. Ja se seuranta jatkuu myös sit markkinoille tulon jälkeen. Et ennen markkinoille tuloa voidaan tehdä tietty määrä tutkimuksia. Tehdään ensiksi vähän eläintasolla, solutasolla. Sitten mennään faasi 1, 2, 3 tutkimukset, joissa katsotaan rokotteiden tehoa ja turvallisuusasioita tietyllä määrällä ihmisiä, tietynlaisilla ihmisjoukoilla. Sen jälkeen, kun saadaan myyntiluvat, niin sitten kun rokote otetaan täysmittaisen käyttöön, niin alkaa vaan siinä nelosvaiheen tutkimukset, eli seurataan vielä sitä rokotteen markkinoille tulon jälkeenkin sitä tilannetta. No sen sijaan sitten luontaistuotteiden tehoa ja turvallisuutta ei kyllä ole tutkittu samalla tavalla, ja usein kuitenkin nämä luonnosta peräisin asiat mielletään turvallisiksi, vaikka näin ei aina ole. Että ei ne luontaistuotteet aina sisällä sitä, mitä luvataan tai valmisteissa voi olla epäpuhtauksia. Ja sitten näillä rohdusvalmisteilla esimerkiksi voi olla yllättäviä ominaisuuksia. Vaikkapa jollain mäkikuismalla, niin sillä on interaktio noin 150 eri lääkkeen kanssa. Silti sitä tuolla kyllä saa ihan hyvin myydä. No homeopatiassa puolestaan on ideana semmoinen, että samanlainen parantaa samanlaista ja luotetaan semmoiseen niin sanottuun venemuistiin. Eli käytännössä laimennetaan voimakkaasti jotain ainetta ja ravistetaan ja käytännössä siis oikeasti myydään puulotettua vettä. Mutta täytyy muistaa, että monesti näihin luontaistuoteasioihin ja homeopatiaan niin liittyy paljon muita komponentteja, joilla on tämmöisiä vaikutuksia. Eli pitää muistaa, että on placebo-vaikutus. Ja se, että ihminen tulee huomioiduksi ja kuunnelluksi on usein hirveän tärkeä osa mitä tahansa paranemista periaatteessa. Ja sitten on tietysti ihan näin, että ihmiset kyllä paranee, vaikkapa heitä hoidettaisiin niin sanotusti hoidosta huolimatta.
No, rokotteen kehittäminen on siis tarkkaan säädeltyä, että ennen kuin se rokote saa sen myyntiluvan ja se voidaan ottaa käyttöön, niin pyritään varmistamaan siis tutkimuksen, että siellä on se paras mahdollinen teho ja mahdollisimman vähän niitä haittavaikutuksia. Ja sen rokotekehittelyn aikana niin rokotteen aineisosat tutkitaan erikseen ja yhdessä, ja se on tarkkaan säädeltyä sitä toimintaa. Euroopassa on siis nämä kaikki rokotteet, kuten muutkin lääkkeet, on valmistettava sen Euroopan farmakopean säädösten mukaan. Ja sitten se turvallisuusseuranta, kuten sanoin, jatkuu myös markkinoille tulon jälkeen, sillä yksinkertaisesti ne harvinaisimmat haittavaikutukset voidaan havaita vasta, kun sit miljoonia annoksia on oikeasti käytetty. No, lisää vähän tämmöisiä asioita täältä, faktoja, fiktioasioita käsitellään. Rokotteet eivät sisällä merkittäviä määriä mitään myrkyllisiä aineita. Et rokotteissa on niiden koostumuksen stabilisointiin tai tehon turvallisuuden takamiseksi erittäin pieniä määriä erilaisia aputehoste- tai säilöntäaineita. Säilöntäaineita ei toki ole kaikissa rokotteissa. Et itse asiassa tätä nykyään säilöntäaineita on todella harvassa rokotteessa. Mutta siellä on yleensä vähintään niin ainakin vesi- tai suolaliuosta joku tämmöinen, nimenomaan vesi, ja se on se tavanomaisia apuaine, että se rokote saadaan nyt ylipäätänsä nestemäiseen vaikka muotoon. Sitten siellä voi olla näitä stabilisoivia aineita ja koostumuksen sopivaksi tekeviä aineita. No sen lisäksi rokotteessa voi olla niitä pieniä jäämiä, jotakin siellä tuotantovaiheessa käytetyistä aineista. Se nyt voi olla vaikka se formaldehydi, jota käytetään esimerkiksi tiettyjen virusten tappamiseen, eli inaktivointiin. No sit siellä kuitenkin, vaikka siellä olisi näitä apuaineita ja erityisesti ne jäämät varsinkin, niin määrät on niin pieniä, että ne ei todellakaan tee rokotetta esimerkiksi myrkylliseksi tai vaaralliseksi tai syöpää aiheuttavaksi tai tällaiseksi. Ja näitä väitteitähän sieltä netistä voi kyllä aina löytää. Et huomattavasti suurempia määriä samoja aineita me saadaan ihan normaalista elinympäristöstä, vaikka huoneilmasta, liikennepäästöistä, ruoasta, juomasta ja äidinmaidosta. Me käsitellään vähän sitä formaldehydiä, kun se aika ajoin aina nousee esille. Et joissakin tuotteissa sitä on siis jääminä tuotantoprosessista, no joissakin rokotteissa on jääminä tuotantoprosessista, ja näillä jäämillä ei käytännössä ole mitään merkitystä. Formaldehydi ensinnäkin on sellainen aine, joka hajoaa nopeasti, ja sen saanti ympäristöstä on huomattavasti isompaa vaikka kosmetiikan kautta, ilman epäpuhtautina, tupakointina. Ja sen lisäksi pitää muistaa, että formaldehydi on itse asiassa ihmisen oman elimistön aineenvaihdunnassa mukana oleva, että siis elimistössä itsessään on myös formaldehydiä. Ja sitten taas toinen osio tästä formaldehydistä on sitä, että monesti saatetaan kysyä sitä, että voinko mä rokottaa jonkun formaldehydiallergikon, niin kannattaa muistaa, että se formaldehydiallergikko on, että se allergiassa on käytössä katsoen aina kyse viivästyneestä tyyppi 4 yliherkkyydestä, mikä ei lisää sitä riskiä saada se vakava välitön allerginen reaktio. Sitten käsitellään vähän tiomersaalia, eli sitä eplohopeajohdannaista. Ja tämä rokotteissa käytetty tiomersaali, niin se on ihan eri kuin sieltä ruoan mukana saatava, ravintoketjussa rikastuva ja elimistöön kumuloituva elohopea. Ja rokotteissa tätä tiomersaalia on siis käytetty ja käytetään kyllä edelleen säilytysaineena joissakin rokotteissa, esimerkiksi tämmöisissä moniannospulloissa. Se on hyvä säilytysaine. Yhdessä rokoteannoksessa sellaisissakin, joissa sitä nykyään vielä on, niin tiomersaalimäärä on aivan merkityksetön jälleen kerran verrattuna saantiin siitä ympäristöstä. No, tällä hetkellä Suomessa käytössä olevissa rokotteissa ei ole tiomersaalia ollenkaan. Ja esimerkiksi polio, HIV ja MPR-rokotteet on aina olleet niin kuin ilman tiomersaalia. No sitten alumiiniyhdisteistä. Alumiiniyhdisteet tehosteaineena, niin alumiini on maapallon kolmanneksi yleisin alkuaine, ja maapallolla sitä on vedessä, maassa, ilmassa, ruuassa, hygieniatuotteissa, kaikkialla. Me saadaan elimistöön päivittäin semmoinen 5 ehkä 15 milligrammaa alumiinia pääasiassa ruoan mukana, ja sille on määritetty myös tämmöinen turvallinen taso. No, rokotteissa verrattuna tähän, niin alumiinia, joissa ylipäätänsä on alumiiniyhdistettä tehosteaineena, niin alumiinia on yleensä tämmöinen alle tai enintään puoli milligrammaa per annos. Ja tämä rokotteen mukana saatava alumiiniannos niin ei nosta sanottavasti seerumin sitä alumiinitasoa. Se ei kuormita elimistöä, ja lisäksi alumiinihan poistuu niin virtsan mukana.
Ja sitten on myös vähän näkynyt sellaisia väitteitä, että on sillä kauheasti merkitystä, mitä kautta tämä alumiini tulisi sinne elimistöön. Mutta kyllä se on sille elimistölle ihan sama, tuleeko se sieltä ruoansulatuskanavasta vai tuleeko se pistettynä, että se elimistö ei kyllä sitä erota, että millä tavalla se elimistöön on tullut. Ja rokotteissahan tämä alumiinisysteet tehosteaineena on niitä käytetyimpiä. Niitä on käytetty jo tuolta 1920-luvulta saakka. Ne on tutuimpia ja turvallisimpia niin sanotusti tehosteaineita, mitä meillä vaan on. No, tämä alumiiniyhdisteet sitten tehosteaineena, niin alumiinille kannattaa muistaa myös sellainen, että alumiinille ei yksinkertaisesti voi oikeastaan tulla IG-välitteisesti allergiseksi, koska se on ensinnäkin tämmöinen pieni vain alkuaine niin sanotusti, ja toiseksi niin sitä on joka paikassa, että et käytännössä katsoen tällaista IG-välitteistä allergiaa ei sille ole olemassa. Et ei missään nimessä tarvitse jättää rokotussarjaa kesken vaikka tämmöisen alumiiniallergian epäilyn takia. Näin se vaan on. Ja tästäkin on pientä epätietoisuutta siellä ihan terveydenhuollon ammattilaisten kesken tämmöisestä alumiinille herkistymisasioista, ja siellä kiertää erilaisen tason tietämyksiä. Mutta se alumiini kyllä voi aiheuttaa tämmöisiä paikallisreaktioita ja steriilin absessin vaikka sinne pistosalueelle, että etenkin silloin, jos sitä alumiinisuolaa sisältävää rokoteainetta joutuu siihen ihonalaiskudokseen. Tätähän voi toki yrittää välttää sillä hyvällä rokotustekniikalla. Viivästyneiden, pitää muistaa, että sitten jos tulee jotain reaktioita siihen pistosalueelle, niin kyllä kaikkien viivästyneiden paikallisreaktioiden taustalla sitten on kuitenkin vielä useammin kyseessä ihan tämmöistä immunologisesta reaktiosta, jossa elimistön oma korkea vasta-ainetaso niin sille rokotteen vaikuttavalle aineelle niin aiheuttaa sen paikallisen reaktion. Eli siis tarkoittaa siis yksinkertaisesti sitä, että jos tulee iso paikallisreaktio, niin elimistön puolustusjärjestelmä tavallaan se on merkki siitä, että puolustusjärjestelmä on oppinut reagoimaan ja osaa vastustaa sitä tautia. No, tämä rokotteen koostumus, niin se ei ole maallikoille suinkaan itsestään selvää, ja siinä on ammattilaisten apua tarvitaan, että jos on jotain koostumuksiin liittyviä epävarmuustekijöitä, ja niin pitää itse tuntea hyvin se rokotteen koostumuksen perusasiat ja rokotekohtaisetkin vähän koostumusasiat, jotta voi sitten vastata niihin. Ja siellä tietysti on antigeeni, eli se rokotteinen niin sanottu vaikuttava aine, ja ne on juuri käynnistämässä tätä puolustusjärjestelmää, jotta osaamme torjua niitä taudinaiheuttajia, kun kohtaamme niitä oikeita taudinaiheuttajia. Ja tämä antigeeni voi olla sitten hyvin eri muotoinen eri rokotteissa, ihan sieltä elävistä heikennetyistä taudinaiheuttajista sitten näihin muihin muotoihin. No sitten siellä tosiaan mainittiin tuolla jo aikaisemmin vähän, että siellä on niitä apuaineita, ja ne on sitten välttämättömiä tämän sopivan koostumuksen ja tehon ja säilyvyyden tai helpon käytön takia, ja sitten voidaan tarvita joissakin rokotteita niitä tehosteaineita. Ja sitten siellä rokotteessa saattaa olla vielä niitä tuotantoprosessin jäämiä, ja niiden pitoisuus lopullisessa rokoteannoksessa on ihan hyvin pieni niiden kaikkien laimentumisen ja puhdistusvaiheiden jälkeen. Ja niillä ei ole siis oikeastaan käytössä katsoen välttämättä mitään merkitystä, ei yleensä edes sellaiselle henkilölle, jolla on allergia kyseiselle aineelle. Tässä on vähän tämmöisiä auttavia lukuja havainnollistamiseen. Apuaineet usein on milligrammoissa ja jäämät on sitten jo mikro- tai nanogrammoissa. Eli siis puhutaan näistä 10 potenssiin miinus 9 tai 6 tai 9 tai miinus 12, sit kun mennään tuon alle vielä, tuon nanogramman. Valmistuyhdenvedossa sen sijaan ei mainita sitten, että paljonko siellä mitäkin ainetta on, että usein mainitaan vain aineet, ei määriä. Ja aikaisemmin erityisesti siellä apuainekaudassa saatettiin vielä luotella niitä aineita, jotka rokoteannoksessa on vain jääminen. Tämä on aiheuttanut aika paljon sitten sekaannusta. Ja myös niin, että yhteenvedoissa mainitaan sitten esimerkiksi vaikka kontraindikaationa vasta-aineena sellaiset asiat, vaikka allergia jollekin aineelle, jota siellä rokotteessa todellisuudessa on vain jäämänä. Että se on vähän semmoinen sekoittava homma välillä. Meidän verkkosivut löytyy sitten apuja niihin tilanteisiin. No, myös jos ei ole tuo rokotteinen koostumuskaan selvä maallikolle, niin ei se sitä aina ole totta. Myöskään se, että miten rokotteet toimii, niin selvä siellä. Jotenka kyllä kannattaa itse opiskella se asia, jotta sit pystyy tämänkin asian selvittämään sitten sinne, jos tämmöinen asia mietityttää, että miten se rokote siellä, mitä se rokote siellä ilmestössä tekee ja mitä sen on tarkoitus siellä tehdä. Ja tähän meillä on oikeastaan teille oikein hyvä esitys, kun se on videona ja se löytyy myös diasarjana, ja se on tämmöinen kuin Helena Käydyn
esitys tästä, että mitä rokottaminen saa aikaa ihmisen immunipuolustuksessa. Siellä käydään läpi se synnynnäinen immuniteetti ja hankittu immuniteetti ja miten se rokote toimii ja mitä tarkoittaa, että kun rokotteella saadaan aikaa vasta-ainetasoja ja mitä muita siellä tarvitaan sitten niiden taudinaiheuttajien torjumiseen, että vasta-aineasioiden lisäksi myös nämä soluvälitteiset puolustusmekanismit ja järjestelmät ja mitä tarkoittaa immunologinen muisti, joka siis aina pyritään rokotuksilla herättämään, jotta voidaan sitten luottaa siihen, että tautia ei myöhemminkään tule, vaikka rokotuksista on jo jonkun aikaa mennyt. No, käydään lisää läpi näitä tällaisia asioita vielä täältä, mitkä joskus saattaa herättää kysymyksiä. Totuus on, että yhdistelmärokotteet ei kuormita liikaa lapsen vastustuskykyä. Että kyllä lapsi syntyy immunologinen tämmöinen puolustuskyky jo valmiiksi sisäänrakennettuna kohtaamaan näitä ympäristön antigeenejä. Ja synnytyskanavan läpi tullessa lapsi kohtaa tämmöinen 400 valkuaisannetta, joille hän voi immunisoitua. Ja pieni vauva kyllä kykenee muodostamaan vasta-aineita yhdellä kertaa, ainakin 1000 kertaa suuremmalla määrällä on rokotteita, ja kuin mitä sitten ryykyisessä rokotusohjelmassa annetaan. Että yhdistelmärokotteet eivät kyllä vauvaa kuormita liikaa. Ja yhdestä viitosrokotteesta, eli siitä, missä meillä taistellaan 5 eri taudinaiheuttajia ja sen jälkitauteja ja vammautumisia ja kuolemia vastaan, niin lapsi saa antigeenejä saman verran kuin hyttysen pistosta. Ja verrattuna siihen meidän aikaisempaan kolmosrokotteeseen, joka oli käytössä siis ennen vuotta 2005, niin joka sisälsi siis kokonaisia tapettuja hinkuyksikköbakteereja, niin viitosrokotteessa ei kyllä ole montaakaan antigeenia verrattuna siihen, koska siinä rokotteessa oli yli 3000 erilaista antigeenia. Et nykyisissä yhdistelmärokotteissa on soluton hinkuyskäosio valmistajasta riippuen vain 2-5 erilaista antigeenia. Eli rokotteetkin on kehittyneet kovasti tässä. No, rokotuksia ei myöskään anneta lapsille liian varhaan. Et monet rokotuksilla ehkäistävät taudit on kaikkein kohtalokkaimpia juuri niille pienille vauvoille, imeväisikäisille ja pienille lapsille. Ja siksi nämä rokotukset on tarkoituksenmukaista aloittaa riittävän varhain. Ja tämä kansallinen rokotusohjelma on erittäin tarkkaan harkittu, että aikaan saadaan se perussuoja monta eri taudinaiheuttajaa vastaan ja tavoitteena on saada riittävä suojateho just oikeaan aikaan. Silloin kun se lapsi on kaikkein alttein niille tietyille taudeille. No, rokottamatta jättäminen ei myöskään tee lasta vahvemmaksi. Että lapsi kyllä kohtaa jatkuvasti viruksia ja bakteereita tullakseen vahvaksi aikuiseksi. Että lapsi ei tarvitse näitä rokotusohjelmaa torjuttavia taudinaiheuttajia vastustuskykynsä sparraajaksi. Että päinvastoin on esimerkiksi just niin, että tuhkarokon sairastamisen jälkeen niin tämän lapsen elimistön puolustusjärjestelmän toiminta heikentyy jopa 2-3 vuodeksi. Eli hän on alttiimpi infektiotaudeille sairastettuaan tuhkarokon. Et jos se lapsi jää rokottamatta tai rokotuksia viivästytetään, niin hän on alttiina vakaville taudille, niihin liittyville komplikaatioille ja vammautumisille. Ja rokotusohjelmalla torjuttaviin tauteihin liittyy aina myös se menehtymisen riski, että rokotusohjelma on kyllä tarkkaan harkittu, että mitä siellä mukana on ja miltä me lapsiamme ja aikuisiamme suojaamme sillä. No, mikä muu voi vielä vaikuttaa siihen rokotuspäätökseen, mikä voi aiheuttaa sellaista, että miksi jo epäröinti lisääntyy tai miksi mietitään, että otanko rokotteen tai antaisinko lapselle nyt tämän rokotteen, niin tämä tarkkaan harkittu ja hyvin toteutettu rokotusohjelma on se oman toimintansa uhri. Ja, eli kun me ehkäistään tauteja ja ne häviää, kun ne käy harvinaisiksi, ne komplikaatiot ja jälkitaudit, niitä ei nähdä, niin sen jälkeen unohtuu, että mitä vastaan me oikeasti taistellaan. Tämän päivän vanhemmat ei ole nähnyt näitä tauteja eikä niitä harmituksia, mitä niihin liittyy. Ja tällä voi syntyä illuusio siitä, että rokotteita ei enää tarvittaisi. Että on tietyllä tavalla ihan ymmärrettävä, että silloin kysymykset rokottamisen tarpeellisuudesta nousee esiin. Mutta rokotukset ovat kyllä tarpeellisia. Ja tässä on tämmöinen globaali näkökulma tähän, että meillähän on totta kai maita ja alueita, joissa rokotusohjelmat eivät pyöri vielä, eikä kaikki rokotteet ole todellakaan kaikille lapsille saatavilla. Ja kyllä tämä rokotusten vastustaminen on näiden kehittyneiden maiden ongelma, että siellä missä tauteja nähdään ja lapsia kuolee, niin rokotuksia ei kyllä yleensä kyseenalaisteta, ellei siellä ole meneillään jonkunlainen huhu tai uskomus tai joku asia, vaikkapa salaliittoteoria siitä, että jollakin rokotuksella halutaan tehdä jotain pahaa heidän väestölleen, mutta muuten niitä ei kyllä kyseenalaisteta.
muutamia tauteja ihan tällainen terveydenhuollon ammattilaisten silmiinkin. Teistä ei suurin osa ole elänytkään siinä aikana, kun isorokko vielä täällä maapallolla oli. Ja kyllä tämä oli sellainen tauti, että mihin todella tärkeää oli saada rokote. Se tappoi miljoonia ihmisiä joka vuosi ja sairastutti vielä enemmän. Ja viimeinen isorokkokeisi oli siellä 1977-1978 tuntumassa. Ja onneksi tämä erittäin vaikea tauti on saatu rokotusten ansiosta hävitettyä maapallolta kokonaan. Jäykkä kouristus on myös... Se on meillä Suomessa hyvin harvinainen, mutta muualla toki sitä erittäin paljon esiintyy, muun muassa tätä vastasyntyneiden jääkäkohdistusta, jota ei Suomessa ole lainkaan. Toki hygienialot rokotusten lisäksi sillä niin ovat tässä merkittävä tekijä. Maailmallahan tämä tappaa edelleen. Meillä on ihan satunnaisia tapauksia, yleensä iäkkäämmillä, joilla vastustuskyky on heikentynyt tai rokotussuoja vanhentunut. Toki tietysti tarvitaan tämmöinen tehokas haavojen puhdistaminen ja tehosterokotukset ja tämmöinen niin kuin tietoisuus siitä kansalaisilla, että rokote pitää ottaa, jos tehosteesta on riittävän pitkä aika tai tulee likainen haava ja on tietty aika mennyt edellisestä rokotuksesta. Tämähän on tauti, johon laumasuoja ei aina auta mitään, että tarvitaan se oma henkilökohtainen suoja ollakseen suojassa. Kurkkumätätautina, eli difteria, on bakteerin aiheuttama yleisvaarallinen tauti, joka hävitettiin Suomesta jo 1960-lukuun mennessä rokotusten avulla. Tämä taas on tämmöinen tauti, joka aiheuttaa rajun, silloin kun se on tämmöinen hengitysteissä oleva versio, niin aiheuttaa rajun nielutulehduksen ja oikeasti siis niin kuin ihan niin sanotusti, miten nyt sanoisi, mätii se kurkku tai on todella turvonut ja hankala. Hankala tilanne siellä. Ja sitten bakteeri vielä tuottaa sitä toksin, eli myrkköä, joka vaurioittaa elimistöä. Ja ihan länsimaissakin 5-10% kurkkumätäpotilaista menehtyy. Ja tällä hetkellä maailmalla on pulaa kurkkumätän antitoksiinista, että erittäin tärkeää on ylläpitää se rokotussuoja kunnossa. Polio hävitettiin Suomesta kattavien rokotusten avulla jo 1960-luvulla sekin, ja kukaan meistä ei enää tässä maailmassa haluaisi nähdä näitä rautakeuhkotyyppisosastotilanteita, eli laajoja polioepidemioita, ja polio on sitten kyllä seuraava tauti, joka meiltä toivon mukaan nyt sitten täällä hävitetään rokotusten ansiosta, ja millä aikatahdilla se sitten tapahtuu, niin on vielä vähän kysymysmerkkinä, mutta kun me vaan kiivaasti jatkamme rokotuksia, ja niin kyllä me tämän taudin aiheuttajan täältä nujeramme. No, hyvä hygienia ja ravitsemus eivät kyllä riitä tautien ehkäisyyn, että tällaistakin väitetään aina välillä kuulee, että ne riittäisivät, mutta ei todellakaan. Että ne auttaa kyllä osaltaan joidenkin tautien torjunnassa, mutta sitten meillä on koko joukko niitä tauteja, joissa sitten hygienillä ja ravitsemuksella ei ole juurikaan merkitystä. Ja vaikkapa hinkuyskä, tuhkarokko, viurukko ja sikotauti, että kohonnut elintaso ei ole vähentänyt myöskään sitten HIV-bakteerin aiheuttamia vakavia infektioita ei silloin aikanaan. Että kyllä niiden esiintyminen oli Suomessa huipussa just ennen rokotusten aloittamista 80-luvulla ja sitten kun aloitettiin rokotukset, niin sitten me saatiin nämä HIV-taudit kuriin ja ne on saatu häviämään Suomesta miltei kokonaan, mutta nielukantajuutta tälle bakteerille edelleen esiintyy, joten rokottamaton on vain sen laumasuojan varassa ja laumasuojaan ei kannata oikeastaan niin kuin tuudittautua, että vajaa rokotussuoja kyllä altistaa sitten etenkin pienen lapsen erittäin vaarallisille taudille ja tämä vajaa rokotussuoja tulisi kyllä aina merkitä sinne potilaskertomukseen, koska päivystystilanteessa kyllä pitäisi tietää mielellään, että onko rokotukset kunnossa. Ja jos on rokottamaton lapsi niin, tai vanhemmat kieltäytyisivät rokotuksista tai olisi merkittävästi vajauksia rokotuksissa, niin terveydenhuollon velvollisuus siellä vaikka neuvolassa nyt sitten on kyllä sanoa näin, että vanhempien pitää aina infektioepäilytilanteissa päivystyksiä vietäessä niin muistaa mainita, että minkälainen suoja lapselta puuttuu. Rokotuksiin ehkäiset taudit eivät siis ole harvinaisia, rokotukset eivät ole turhia, että suurinta osahan me ei täällä niitä enää nähdä, ei niitä jälkitauteja, komplikaatioita eikä kuolemia, mutta tartuntataudit ei tunne rajoja, niin kauan kuin tauteja vielä esiintyy maapallolla, niin rokotteita tarvitaan. Ja jos ne rokotuskattavuudet laskee, niin taudit helposti palaa maahan ja leviää sinne sitten uudestaan. Ja se rokottamatta jättäminen on aina se aktiivinen päätös, että se vaikuttaa sekä yksilö- että väestötasolla.
No vielä epätietoisuusasioista puidaan tässä vähän läpi. Ja rokotteen turvallisuus, epätietoisuus siitä niin voi lisätä epävarmuutta. Ja siellä voi ottaa kanan sitten ihan todettuja oikeita haittavaikutuksia ja niiden uutisointeja, kuten PCG-rokotteen osalta. Selvittelyvaiheessa olevat haittavaikutusepäilyt, niiden uutisointi tai niiden muuttuminen todellisiksi todetuiksi haittavaikutuksiksi voivat vaikuttaa. Tästä on esimerkkinä narkolepsia. Ja sitten erilaiset näyttävästi esille tuot kohut voi vaikuttaa silloinkin, kun yhteyttä rokotukseen tai rokottamiseen ei oikeasti ole. Ja tästä se MP-rokote ja autismiasia ovat esimerkkinä. Mä oon tähän esitykseen myös ottanut tämän autismiasian esille, koska tämä kovasti nyt liittyy tähän meidän MP-rokoteasiaan ja meillähän tämä MP-rokotuskattavuus ei nyt ole kauhean hyvällä tasolla ja siinä olisi parantamisen varaa. Ja on tärkeää, että terveydenhuollon ammattilainen itse tietää, että tämä Wakefieldin julkaisu on siis, sillä ei ole todenperää. Se ehtisi vaikuttaa Euroopassa pitkään ja hartaasti niin sanotusti. Me olisimme välttäneet ilman sitä monia turhia sairastumia ja kuolemia. Kylläkin. Wakefield ei enää kyllä toimi Englannissa, on siirtynyt sinne USA:n puolelle. Ja niin kerrataan vielä, että sillä rokotuksella, MP-rokotuksella ei ole yhteyttä siis autismiin ja tästä on laajat tutkimukset, taustat olemassa tälle faktalle. Ja näissä rokotuksissa autismissa on kyse siis kahdesta eri tapahtumasta, jotka ajoittuu samaan ikäkauteen. Rokotteet eivät myöskään aiheuta diabetesta, eivät allergioita. Että nämä on kyllä lisääntynyt viime vuosikymmenten aikana korkean elintason maassa, ja koska niihin sairastuneet lapset, lähes kaikki on oikeastaan ehtineet saada niitä rokotuksia ennen sairastumista, niin on ajateltu, että näillä voisi olla joku linkki toisiinsa. Mutta nykytiedon valossa ja laajojen väestötutkimusten mukaan, niin mikään rokote ei tosiaan lisää sitten myöskään, ei sen autismin, mutta ei myöskään diabeteksi ja allergioiden vaaraa. Kun sitten näitä tauteja, jälkitauteja, vammautumisia ja kuolemia ei nähdä, niin ne pelot näistä haittavaikutuksista ja jopa semmoiset ihan tavanomaiset odotettavissa olevat oireet rokotuksen jälkeen, niin voi nousta painoarvolta suureksi ja vähän niin kuin suhteettoman suureksi sitä rokotuspäätöstä tehdessä. Että kyllä tämä internetin tietotulo vaikuttaa siihen, että vastaanotolle välillä voi tulla tämmöinen hämmentynyt asiakas. Ja sitä hyötyhaittapuntarointia on vaikea tehdä, jos ei ole sitä omakohtaista kokemusta. Ja sitten kun se pitäisi osata se haittavaikutusriski suhteuttaa rokotteella ehkäistävien tautien ja niihin liittyvien jälkitautien ja pitkäaikaisten haittojen ja kuolemien riskin, niin tässä sitä ammattilaisen apua tarvitaan ja sitä se selvittämis- ja juttelukykyä siinä, että osataan näitä riskejä suhteuttaa, jos joku epäröi rokotteiden kanssa. No, jos se tuommoiset haittavaikutusasiat sitten kuitenkin huolestuttaa, niin keskustelulla ja kysymyksillä on hyvä varata sitä aikaa ja sitten kertoo se ihan reilusti, että haittavaikutuksia voi ilmetä, niitä voi tulee kuitenkin vain osalle rokotetuista. Valtaosa oireista on ohimeneviä ja lieviä, hoidettavissa olevia, vakavat haittavaikutukset on erittäin harvinaisia. Sitten kannattaa selittää ne tavanomaiset oireet ja hoitoja, antaa hoito-ohjeet harvinaisten oireiden varalle, että silloin ne ei tule niinku yllätyksenä eikä niin harmittavaisina. Ja tosiaan sitä riskien käsitteellistämistä ja suhteellistamista niin kannattaa tehdä. Rokotusten ottaminen on siis aina turvallisempaa kuin tautien sairastaminen. Ja se rokotus on yhtä lailla tämmöinen luonnollinen ja monin verroin turvallisempi tapa saada se vastustuskyky kuin se taudin sairastaminen. Ja samalla vältetään tietysti se sairastamiseen liittyvät jälkitaudit ja komplikaatiot. Ja että kyllä se tautien sairastaminen on kymmeniä tai satoja kertoja vaarallisempaa kuin rokotteen ottaminen. Ja olen koonnut tähän nämä MPR-taudit vielä muistilistaksi tässä teille. Eli ensiksi vähän kuvat niistä tuhkarokosta, virukset, sikotaudista. Ja sitten käydään läpi taas nämä taulukot sieltä. Eli tuhkarokosairastamisen jälkeen, niin kyllä ne varsinaiset merkittävät riskit ovat nimenomaan näillä tuhkarokosairastaneilla. Tässä on vähän näitä suhdelukuja. Samoin sikotautia sairastaneilla merkittävät jälkitaudit liittyvät nimenomaan siihen itse tautiin. Ja vihurirokolla samalla tavalla merkittävät jälkitaudit ja komplikaatiot liittyvät nimenomaan sinne itse tautiin. Jos vanhemmat epäröi, niin selvitä niitä asioita, mitä siellä on. Pyri oikaisemaan niitä väärinkäsityksiä, tarjoa sitä oikeanlaista tietoa, niin myös niistä taudeista kuin että sitten siitä rokotteesta. Ja kannattaa muistuttaa, että vaikka ne taudit olisivat harvinaisia, niin taideaiheuttaja voi silti törmätä. Epävarmuudessa se, että ei tee mitään, niin tuntuu usein semmoiselta harmittomammalta ja helpommalta valinnalta, mutta
Mutta ota esille se myös, että rokottamatta jättäminen on aktiivinen teko ja lapsen terveyden kannalta erittäin merkittävä päätös. Jos vanhemmat epäröivät, niin muista, että ne vanhemmat kuitenkin haluaa suojella lasta. Kerro, että se rokottaminen vähentää selvästi terveysriskejä ja että se on turvallisempaa kuin rokottamatta jättäminen. Ohjaa sinne tutkitun tiedon lähteelle. Mutta päätökset tehdään silti usein tunteiden perusteella, älä harmistu. Jatka keskustelua sopivan tilaisuuden tulee uudestaan, että jos ensimmäisen kerralle kaikkia pelkoja vaikkapa saa hälvennettyä tai vastattua kaikkiin kysymyksiin. Muistuta, että sillä lapsella on oikeus terveyteen. Rokotuksia ei kyllä suositeltaisi, ellei hyödyt olisi merkittävästi mahdollisia haittavaikutuksia suurempia ja hyödyt ja haitat arvioidaan aina sekä yksilö- että väestötasolla. Ja viimeiseksi vielä teille näkyviin tämä meidän puntarikuva, että me aina täällä THL niin jatkuvasti seuraamme ja arvioimme rokotusta ja rokotusohjelman hyötyjä ja haittoja ja muunnamme rokotusohjelmaa tarpeen mukaan, jotta väestömme olisi mahdollisimman hyvin suojassa.